Pudongin lentokenttä. Mihin me ollaan menossa? Sian! Mitä siellä on? Terrakotta-armeija. Ja muusta ei tiedetä. Ja mun synttärit on siellä. Kyllä, mä täytän vittu 22 päivän päästä. Mutta tuntuu viimeistä aikamoista. Hormonit vielä hyrrää ja elämä on kaunista, elämä edessä. 2 päivän päästä se kaikki muuttuu. Elämä on ohi. Siellä kaunis Sian. Sumua. Se on sumu. Se on ihan oikees, mä en oo sarkastinen. Okei, itse asiassa mä en oo varma nyt, kun mä katon tarkemmin. Tässä on meidän 1 yön luksushuone. Maksoi vaan noin 14 € yhdeltä ja tähän kuuluu aamupala. Ei todellakaan paha, mutta koska meidän videot katos, niin me ei ikävä kyllä voitu esitellä meidän Shanghain hostellia, mutta tämä on 100 kertaa parempi, vaikka ei sitä niin, vaikka sekä ei todellakaan ollut huono. Ensimmäinen aamu Sianissa ja hyvä, että tänään paistaa aurinko, koska eilen sata Ootamalla. tuntuu, että tässä ei ole valoja ollenkaan. Ja Sianissa on astetta niinku oudon pitää liikenne kuin noissa isommissa kaupungeissa, tai mitä nyt eilen näkyi taksin ikkunasta, en kyllä nähnyt mitään logiikkaa. Kyllä on spesiaali se risteyselämä. Kyllä, täällä vaan seurataan paikallisia ja toivotaan, että päästään hengissä yli. Joo. Kyllä, mutta nyt me ollaan tosiaan matkalla astettu just eväitä. Ollaan matkalla Terrakottassa, tila jo luo, sinne kestää yli 2 tuntia matkaa. Kyllä. Se on meidän plan. Oho, tässä ei olekaan valoa, mä jo luulin. Mut joo. Ei olla siis nähty Sianista vielä mitään, koska eilen satoi tosiaan. Ja me nukuttiin. Niin. Ja me mentiin lähi mestaan syötiin. Mut se oli oikeesti hyvä, se oli tosi halpa. Tosi halpa ja sai paljon ruokaa. Kyllä. Sandra, kartta vastaava taas, selvittää millä metrolinjalla mennään. Täälläkin on tällainen turvatarkastus metroissa niin kuin Peksussa ja Shanghaissakin. Tuntuuko turvalliselta vai vaaralliselta, että on turvatarkastus? 1. Kyllä turvalliselta tuntuu. Mutta et sitä tarvitaan, niin sillä on joku syy. En mä sitä sillä halua miettiä. Joo, mut kyllä. Ihanaa. 12 minä 1. Ihana.没有咋能嘛？一个在1号楼，在17号楼离8多远？ Sandra. Mä olin voittaja, mä ehdin heti. Mä tiedän nämä jutut. Ollaan bussissa matkalla Terrakottaan ja meillä on mielenkiintoisia eväitä. Kyllä. Limenmakoisia. Leissipsejä. Sipsukkaa. Eksoottinen valinta. Kyllä. Me päätettiin tänään testaa uutta. Joo, meillä on lime- ja jogurttisipsejä mukana. Jee, perillä ostettu 20 liput tänne. Kyllä, nyt pistettiin ranttalle. Kyllä, kerrankin maksettiin jotain oikeesti. Joo. Joo, nyt me käppäilään täällä. Yritetään etsiä tässä sotilaita. Kyllä, me ollaan ihan varmoin tuolla on ihmisiä sinne. Joo, mutta sotilaita etsitään. Ticket check-in, se on varmaan se. Visiting area.
This is the place. Me ei ole vielä nähty mitään. Te näette meidän kanssa samaan aikaan. Samaan aikaan, paitsi vähän jäljessä, mut näette meidän ensireaktio. Valmistautukaa! Oota, meidän ei tää oo tää oikee. No vittu. Vittu. Missä? Missä se on? Sotureita etsiössä. Joo, ne on saatana iso aluekin saada. Saatana, saatana, saatana. Voisiko toi olla se main mesta? Mä menen tonnekin varmuuden vuoksi, koska se onkin piskusen. Uusi yritys. Mut ei tavallaan vaikuttaa paskaa. Vaikuttaa tyhjältä. Katsotaan vielä uusiksi. Siellä niitä on. Siellä niitä on. Onks tää se? On niitä enemmänkin. Mut täällä niitä on. Nää näyttää uusia, et ihan kun nää olis, tiiätsä, vaan tehty uusiksi tänne. Niin. No, mä otan niistä kuva. Oisko tää nyt vihdoin se main shit? Onko se se? Onko se se? Täällä ainakin on. Tää ainakin on iso. Mona Lisan eessä. Sandra. Vero, te mulle tilaa työnnä niitä mummoi. Wow. Täällä tehdään terrakottasotilaita. Mistä näitä terrakottasotilaita oikein tulee? No täältä. Tietenkin. Moi, eli tervetuloa Veran ja Sandran makukeittiöön. Tänään meillä on valintana tällainen... Nää on ihan suklaas. Meillä on valintana tällainen siis jogurttisipsit. Eli ihan leissin. No niin, nyt maistellaan. Tää on tää meidän malliruokavalio. Ja sipsipussit vaan availee. Mut nää on jogurttisipsejä. Nää maistuu ihan sour cream. Nää maistuu niinku tzatziki-sipsejä. No hyvin. Tää on ihan kuin sipsit, johon ei tarvii dippiä. Ne maistuu jo valmiiksi dipiltä. Sandra, kuinka paljon roskia sulla? Hyi, sä oot sun ihan sikan sipsiä ja kaikkea. Hyi. Ei haluta te. Oikeesti lopettakaa, ne seuraa meitä. Seuraako? Äsken ainakin. Hyi. Hyi. Jotka ottaa kuvia. Ne syö ja lähtee seuraa vittu. Hyi, ne on tossa. Hyi! Ei pitää mun naisten vessaan pihiin. Näytänkö niin kohtia Hyi. No niin, terrakotta been there done that. Kyllä, yksuruksit taas. Pääsin takas kotikulmille. Oli vähän ongelmia päästä pois sieltä terrakottapatsaalta. Näin nyt on pahempi. Mä tyrmään tämän. Kyllä. Voinut olla ongelmia, mutta ja jouduttiin maksamaan 3 vuotta bussista, koska aluksi luultiin, että me mennään eri pysäkillä, mikä oli lähellä. Joo, 7 juonin sijaan, mikä on aika. Meneekö ne suoraan vain huoneen kautta? Tässä on meidän sijainen hostellihuone. Täällä on jonkun randomin sänky, se ei ole vielä tsekannut. Sandra ja minä. Ja This is our crib. This is where the magic happens. tässä on meidän hoodit. This is our boots. Joo, tässä on sisäänkäynti meidän eiliselle hotellille, jossa me oltiin 1 yö, koska me tultiin junan sijasta lentokentällä ja säästettiin 1 päivä meidän tohon hostelliin ei voinut lisää yhtä yötä, koska se on täynnä, joten siksi me oltiin tässä 1 yö. Ja sit me ajateltiin, että olisi kiva nähdä vähän toisenlaisia, niin sen takia Niin toi viereinen, että kuitenkin ei näkisi ihan näitä samoja kulmia niin kuin koko tätä aikaa. nähdään vähän eri kuvakulmaa tässä kaupungissa. Kyllä. Me voidaan näyttää meidän lähi tämmönen kiskohiha just ja Meidän lempiruokapaikka. This is our love. Tää on meidän rafla.
Mennäänkö meidän vakkaripöytään? Ei, otetaan uusi valtaus, mennään tonne. Eksoottista. Joo. Jep, Tässä on radiokin päällä. tosi romanttista. Nyt saadaan sitä musaa, mitä meidän vlogeihin on kaivattu. Vera. Me ollaan koettu niin paljon tää reissu. Mulla on sulle jotain tunnustettavaa. Rakastan sua, Vera. Change the mushrooms. Koska Vera ei tykkää sienistä. Sienistäkään. Saadaan tykkää Mutta tällaiset me tilattiin. rippitryppeleet. Tällaiset tomaattikeitot, missä on ituja ja sieniä ja nuudeleja. Tuhippi. Kyllä, paljonko maksoi? 10 juonia eli jotain euro 50 tai jotain. Niin, maksaa euro 50. Kyllä kelpaa. Meille melkein huijattiin, että olisi maksanut 2 juonia enemmän Niin. per tsäpälle, mutta sitten me Meillä tajut... oltais myyty isot. Niin, mutta sitten me tajuttiin, että Et herra me jästäs, tarvitaan ei, enää näitä pieniä. ei tää voi olla se hinta, ei tää voi olla. Mä Ja muistin sentilleen. sitten me tajuttiin, ei kun pienet sit se oli. Okei, sit- Se sekannus. Kyllä, meitä ei kusetella. Tällainen tomato story. Kyllä, tämä siis väistyi. Tämän paikan nimi siis on Tomato Story. Englanniksi. No jabba. Ruokahalu menee. Finito. Ja mulla on vähän tyhjempi.